Siinäpäs olisi sunnuntain ruokavinkki. Minkähänlainen plätty täältä oikein paljastuu? Katsotaanpas. Oi, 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 sieltähän paljastuu. Hot Tex-Mex on nimittäin 6/5 tämä plätty. Aivan törkeän hyvää. Siellä on sitten näitä mollukoita. Liiterin vein tyhjät putelit ja tölkit. Mitähän niistä tuli? Jotain 7 euroa, vähän yli. Niin otin pari putelia sitten City-vissyä ja yhden puolikkaan putelin Saskiaa. Saskialla voi sitten, 1,5 litran Saskialla voi huuhtoa alas tämän sunnuntain ruokavinkin. Pizzan nimi on Hot Tex-Mex, mutta toisaalta tämä voi olla myöskin rapulan karkottaja. Vaikka ei tässä nyt mitään hirveitä rapuloita ole, mutta ei perku, miten tämä nyt tälle hyppii oikein kädessä. No, pienet näkäräiset otin, mutta ei tosissaan paljoa. Toisaalta ei edes semmonen, tiedättekö, suussa maistu niinku, miten se Irvin lauloi. Niin sammas kaistui suussa, alkoi itä umpiluussa, voisan tätä tiedetti. Mutta kyllä se vaikka vähänkin ottaa. Muutamat moksut, niin kyllä se vaan on vähän semmonen normaalista poikkeava olotila kumminkin. Odottakaapa pieni hetki. Kyllähän minun nyt täytyy maistaakin tätä tässä videolla. Nyttenpäs on kaikki tykötarpeet tässä niin kuin lähettyvillä. Ei kun makustelemaan. Ois se tosissa, kun ois niin kuin varapuula, että ei palaset pysy kädessä edes. Tuollahan on muuten, olikohan se YouTubessa vai missähän se, Facebookissa, kun se mulle joku laittoi joskus semmoisen videon venäläisistä miehistä, jotka oli hieman ilmeisesti napsautelleet edellisenä iltana, niin yksi näistä miehistä yritti vettä juoda. Ei kun vaan mitään se oli laittanut. Eikä se ollut kuule suolakurkkupurkista sitä lientä. No sehän kyllä ihan loogista juttua, sehän on suolasta. Niin sehän varmaan auttaa, jos todellakin on ihan älytön krapula, että ei meinä niinku muki eikä lasi eikä mikään pysyä kädessä. Se nimittäin tarisi se äijä niin hirveesti, että muut siinä pöydässä olijat nauro kyllä aika lahjakkaasti ja kyllä sinä itsekin meinas reveitä. Ei ole kyllä noin paha rapula ikinä ollut vielä, ainakaan minulla. Toivottavasti ei tulekaan. Mutta sitten. Hot Tex-Mex ei petä koskaan. Aivan helkutin hyvää. Niin niillä palautus tyhjien puteleitten ja tölkkien palautusrahoilla sain 1,5 litran Saskian, 2,5 litran City-vissyputeilia ja sitten vielä sunnuntain ruokavinkin rapulan karkottajan.
Rupais tekemään pizzaa niin pirusti mieli, että pakko oli käydä Kemeristä kyllä kiekko ostamassa. Mmm. Siinä oli odottelin tätä omaa pizzaa Kemerissä. Niin. Varmaan oli lähemmäksi 10 semmoista nuorta jamppaa. Olisiko vähän toisella 10 ollut, 10-11 vuotiaita. Pojat oli tullut syömään siihen pizzalle. Minä jo kuuntelin siellä, sieltä kuului kyllä aika paljon ja aika useasti semmoisia suomalaisia voimasanoja. Cho. No, siinä ei sitten pitkään mennyt, kun en tiedä onko paikan omistaja, Kemerin omistaja vai mitenkä, mutta kumminkin henkilökuntaan kuuluva mies sieltä pöllähti poikien luokse ja tuumasi siinä, että puhuuko pojat kirosanoja? Ja vastaus totta kai oli, että ei, hieman värisevin äänin sieltä yhteen suureen ääneen. Ei, tietenkään. No sitten tämä henkilökuntaan kuuluva mies vaan totesi, että hyvä, kiitoksia. Minä olin jo kuulevinani, että täältä olisi kuulunut jotain, mutta kyllä mä kuulin. Pojilta lähti vähän suomalaisia voimasanoja siellä. No, semmoista se on välillä. Aha, nyt soi luu. Ja sitten jatkuu. Täytyy tuossa erittäin tärkeää sen business-buheluun vastata. Joo. Joskus muistan, kun armeijasta olin lomilla. Inttikaverin kanssa käytiin vähän viihteellä viikonloppuvapailla. Kemerissä käytiin syövässä, niin kirjaimellisesti tällä lailla söimme pizzamme. Teki nimittäin pikkusen niin kuin suolasta mieliä pizzaa. Mut silloinkaan kyllä ei ollut niin paha rapula, että olisi niin kuin lennellyt pizzat kädestä pois. Ja senkin muistan, kun siinä oli sitten semmonen hieman jo iäkkäämpi pariskunta. Olihan siellä nyt muitakin, mutta siinä meidän viereessä pöydässämme. Niin he sitten söivät omat pizzansa, niin kuin tiedätte, haarukka veitsi menetelmällä. Semmonen sentin palanen höylätään, hangataan, veitsellä kitkutetaan irti. Ja sitä sitten pureskellaan semmoiset 5 minuuttia ja oi, mikä makuelämys tässä paneudutaan nyt tämän sentin palasen syönnin jälkeen. Seuraavat 5 minuuttia tämän sentin palasen makumaailman syvimpään olemukseen. Ja sitten taas otamme sentin palasen. Eli se pizzan syöminen kestää paltiarallaan 2-3 tuntiin. Mutta meillä se taisi kestää ehkä noin 3-5 minuuttia. Siinä ei tarvinnut makustella eikä tehdä arvioita pizzapötkylän syvimmästä olemuksesta. Mm.
Joo. Minä tässä jatkan nyt tämän syömistä ja sitten täytyy lähteä tuonne asioille. Näihin kuvini tunnelmiin. Oikein mukavaa sunnuntain jatkoa ihan kaikille. Peukku ylös, jos maistuis, ja peukku alas, jos... Sehän sattui tähän videon loppuun vielä oikein sopivasti. Saskia kaatui. Onkohan täällä Saskiaa sisällä vai jotain muuta? Pullokin on jo kännissä. Jutut vain paranevat videon loppua kohti. Näihin kuvin ja tunnelmiin. Moi moi!